Mä oon Janttu ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja kiitos kaikille, jotka on tilannut tämän mun kanavan. Mulla on tällä hetkellä suunnilleen 400 tilaajaa, joka on oikeasti ihan super paljon, ainakin mulle. Joten kiitos kaikille, jotka tämän kanavan on tilannut. Ja jos sä et ole vielä tilannut tätä kanavaa, niin paina tilausnappulaa. Mutta niin kuin otsikosta näette, niin tänään me tehdään vähän erilainen DIY-video, eli me tehdään fidget spinneri, ja koska tää mun kanava on vähän tämmönen slime-painotteinen, niin tänään me tehdään fidget spinneri slimeista. Ja jotkut suomalaiset tubettajat on kyllä tehnyt tämmösiä, missä tehdään jostain fidget spinner, mutta tämmöstä videoa mä en ole nähnyt, missä tehtäisiin slimeista, joten en tiedä pyöriikö, mutta se nähdään kohta. Ja mun spinneristä lähtee tää keskiosa irti, missä on tää laakkeri välissä ja päällä on nää, nyt pidetään kiinni. Joten mä saan tämän valmiiksi, eli mun pitää vaan muottoa tosta slimeista tommonen fidget spinnerin mallinen ja sitten me nähdään, että pyöriikö se. Mut joo, eiköhän aleta tekemään meidän slime fidget spinneriä. Eli mä päätin tehdä tän spinnerin tämmösestä vihreästä slimeista, missä on tommoista glitteriä mukana. Ja tää on tämmönen niinku butter slime tyyppinen lima, mutta varmaan kaikenlaiset limat käy, jos joku haluaa kokeilla. Mutta tämmönen. Ja sitten tässä on tää meidän keskikohta, eli tässä on nää, mistä pidetään kiinni, ja sitten on tää pyörivä laakkeri tuolla välissä. Ja sitten mä otin lautasen, jolla tää voi mennä sitten pakastimeen. Ja joo. Ja mä laitan tuohon lautaselle vähän rypsiöljyä, niin se irtoaa tosta lautasesta ehkä sitten helpommin. Mut ihan pikkasen vaan, ettei se jäädy. Näin. No niin, eli nyt mä teen tästä fidget spinnerin muotoisen ja sitten laitan tuohon lautaselle ja sitten se saa mennä pakastimeen ainakin tunniksi jäätymään. No niin, nyt on tää fidget spinnerin muoto, ja tää on niinku sama tämmönen jätti fidget spinneri, koska tästä tuli aika iso. Mutta tää on niinku suunnilleen, ei mitenkään symmetrinen tai mitään, mutta se on siinä. Ja sitten vielä reikä tähän keskelle, niin saadaan toi laakeri tohon. No niin, siinä on meidän fidget spinneri. Ja joo, nytten tää pakastimeen ja annetaan tän olla pakastimessa noin tunti, joten nähdään sitten.
No niin, meidän fidget spinner on ollut tuolla pakastimessa nyt jonkun aikaa. Ja nyt sitten katsotaan. Okei, suunnilleen saman näköinen. Ja ihan jäässä jo, joten nyt on totuuden hetki. Eli siis tältä näyttää. Ja otan tämän tästä jotenkin varovasti pois. Okei. Tää vähän noniin. Toimii. No niin, nyt meillä on tämmönen slime spinner. En olisi oikeesti ehkä uskonut, että tää toimii, mutta toimii. Okei, ei tyyli mikään niinku paras, mutta kuitenkin tää pyörii, joten mikä siinä. Ja tää on niinku ihan super iso. Joten joo, toimii. En sit tiedä mitä täällä tapahtuu, kun tää niinku vähän lämpenee. Et sit tästä limestä tulee semmoista ei niin kovaa. Mutta kuitenkin spinner pyörii, joten se on varmaan se pääasia. Eli periaatteessa tää toimii. Tietysti tää laakke lähtee tästä keskeltä näin irti, mutta okei, eli tämmönen fidget spinner tuli ja no on ehkä vähän niinku kuollut juttu, mutta kuitenkin mä tein tämmösen ja joo. Jos tykkäsit videosta, niin paina peukku ylös ja muista tilata tää kanava, jos et vielä oot tilannut. Ja me nähdään ensi videossa. Moikka!